osaatteko selkäuntia? Ja osaatteko uida eteenpäin? Roolia. Muistatteko, kuka ui aina näin? Krokotiileja jahkaas häntä ja hän aina ui pakoon. Kuka se oli? Tarzani. Ja osaatteko... Semmonen. Osaatteko... Tehdään vielä vähän liikkeitä. Kohta saatte antaa... Osaatteko tämän? Toinen eteen, toinen taakse. Tälle. Toinen menee eteen, toinen taakse. Yhtä aikaa, toinen käsi eteen, toinen taakse. Hyvä. No, osaatteko vielä jotain juttuja? Osaatteko X-hyppyjä? Joo. Oletteko linnut lennyt? Osaatteko heittää virveliä?